Sinilevä on lisääntynyt merivesillä. Suomen ympäristökeskuksen mukaan sinilevä on havaittu eteläisellä Ahvenanmerellä, Saaristomeren eteläpuolella ja itäisellä Suomenlahdella. Sisävesien tilanne on keskimääräistä parempi. Järvissä sinilevä on vähentynyt. Tilanne saattaa kuitenkin muuttua lähipäiviksi ennustetun tyynen ja lämpimän sään takia. Huomenna suuressa osassa maata on pontaa. Pohjois-Lapissa voi tulla sadekuuroja. Aurinkoisinta on maan länsiosassa. Lämpötila on enimmäkseen 18 ja 85 asteen välillä. Ja tähän väliin katsomme alueuutista. Ai, tudo. Yeah. Yeah. Wow. Aloittaa 2 viikon kuluttua. Sipoon Talman rakentamissuunnitelmat jakavat mielipiteitä. Tudu. Kävimme katsomassa